Kävit lääkärin jotain, eikä kurkku kipeä, vaan muuten vuoksi. Hieman autoa. Luulet, se on vain kurkku kipeä, eikä hieman liikaa. Muutenkin 3 viikkoa myöhemmin puhelin soi. Lääkäri sanoi, että sinulle on korkea kolesteroli ja sinun pitäisi alkaa ottaa tablettia, alentaa kolesterolia. Mitä sinun pitäisi tehdä? Onko se hyvä ajatus? Sinä teet tutkimusta ja löydä seuraavat 25% aivoista kuustuu. Ajattele, onko se hyvä ajatus alentaa kolesteroliani? Huomaat myös vain 20% elimistön kolesterolista tuli syömästi ruoasta. Loppuosa on kehosi tekemä. Kehosi käyttää myös kolesterolia. Tehdä. Jos olet mies, olisiko mielestänne hyvä ajatus ottaa huumeita, testosteronin alentaminen? Jos olet nainen, haluatko todella ottaa huumeita, estrogeenin alentaminen? Aikaa lopeta ja ajattele, lääkärit saavat rahaa. Jokaisen lääkin osalta he suostuttelivat sinut nialaista. Luottako vielä heihin? En tiedä, mutta päättää itse, kun olet tehnyt jotakin tutkimuksia omasta. Mä olen englantilainen. Mä asuimme Porissa 4 vuotta. Kiitos paljon. Hei hei.